Oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Mikromedian ostoaie-webinaarin pariin. Kiitos kaikille osallistujille jo tässä kohtaa. Käynnissä siis järjestyksessään toinen Mikromedian tämän syksyn webinaarisarjaa, jonka on tarkoitus pureutua myynnin ja markkinoinnin yhteispelin syventämiseen eri teemojen kautta. Siinä missä syyskuussa tarjosimme näkemystä ja vinkkejä, kuinka markkinointi ja myynti saadaan datan avulla toimimaan tehokkaasti yhteen, on tämänkertaisen paneelin kantavana teemana tosiaan ostoaietieto, eli miten hallita ja tunnistaa ostosyklejä niiden nopeiden myyntimahdollisuuksien rinnalla. Minun nimeni on Henri Eerola ja tällä kertaa täällä kanssani Pakilassa on jakamassa ajatuksiaan Mikromedian asiakkuusjohtaja ja partner Kimmo Luoma. Huomenta. Sekä ATA Finlandin lead manager Petri Henriksson. Huomenta kaikille. Keskustelun pohjana meillä on tälläkin kertaa viime keväänä teettämämme tutkimus myynti- ja markkinointijohtoon, mutta myös paneelin osallistujien omakohtaiset kokemukset tulevat esille myynnin ja markkinoinnin prosessien eri vaiheista. Kuten ensimmäiselläkin kerralla, me voidaan vähän alustaa tätä tänään käytävää keskustelua ja juuri sen takia, että katsotaan vielä, että saadaan slaidi vaihtumaan noin. Ostoaietietohan ei ole kovinkaan monelle hirveän tuttu termi, mutta tutkimus on kuitenkin väittää, että asiakasinsight ja ostoaietiedon hyödyntäminen on B2B-markkinoinnin keskeisin trendi juuri nyt. Eli tässä on semmoinen vastakkainasettelu ehkä sitä tunnettuudesta, mutta toisaalta tutkimustulos sitten kertoo muuta. Voisitko Kimmo näin alkuun vähän avata, että miksi tämä on mielestäsi tärkeä asia ja mistä on kysymys? No ostoaietietohan toki tunnetaan jo pitkältä ajalta, että siellä on ollut ehkä eri nimiä, että intent data, intent buyer data. Se on siis asiakaskohtaamispisteessä kerättyä tietoa siitä, että mitä asiakkaat käyttäytyy ja sitä voi tehdä tulkintoja, että mitkä on niitä ostosyklejä tai ostopolun paikkoja. Ja tämän tiedon perusteella pyritään optimoimaan markkinointia jopa yrityskohtaisesti ja ostopolun vaiheittain. Ainahan me ollaan kerätty ostosignaaleja, että siinähän ei ole mitään sinällään niin kuin vierasta. Aikaisemmin se on ollut ehkä sen oman datan kanssa toimimista, eli on kerätty tietoa siitä, että miten omassa mediassa, verkkosivuilla, somessa meidän dataa kulutetaan ja tehty siitä johtopäätöksiä. Ehkä se intent-datan uusi tuleminen on sitä, että nähdään myös, että asiakas jättää ostojälkiä ja ostosignaaleja muihinkin medioihin kuin meidän omiin medioihin. Eli käytännössä toisen osapuolen mediaan, kolmannen osapuolen medioihin ja pyritään myös niitä hyödyntämään siinä markkinoinnissa ja myynnissä. Eli tuttua juttua, mutta vähän uudella twistillä. Paljon puhutaan ensimmäisen osapuolen datasta, eli omasta datasta, toisen osapuolen datasta ja kolmannen osapuolen datasta ja näistä kerätyistä ostosignaaleista. Ja B2B:ssä tämä on tullut pikkuhiljaa mukaan ja periaatteessa se, että jopa myynnin keräämä data on ostoaietietoa. Myynti haastattelee asiakkaita, käy dialogia, tapaamisia, niin sehän nähdään myös ostoaietietona ja sitä pyritään hyödyntämään. Ehkä niin kuin vielä määritelmänä ostoaietiedosta, niin sitä oikeastaan niin kuin 4 tason ostoaietietoa, eli on kvantitatiivista ostoaietietoa, eli joka pohjautuu klikkimääriin tai niin kuin kvantitatiiviseen määrään. Kvalitatiivista tietoa, joka on niin kuin laadullistettua tietoa, vaikka ne haastattelutulokset tai tiedot. Sitten on eksplisiittistä ostoaietietoa, eli meillä on joku kommentti asiakkaalta, että hei, hanketieto on tunnistettu vaikka Q2 2024. Ja sitten meillä on implisiittistä ostoaietietoa, joka on tietoa vaikka ostosykleistä, sopimuskausista, ostoikkunoista, ja me voidaan tulkita, että jos jossain on sopimus päättymässä tiettynä ajankohtana, niin siellä aukeaa ostoikkuna, eli se on myös ostoaietietoa. No tässä pitkä selitys, mutta toisaalta niin kuin paljon asiaa ja toisaalta myöskin sitä niin kuin myynnistä ja markkinoista aika niin kuin tuttua terminologiaa ja tarkoituksena on nyt sitten pureutua juuri niin kuin käytännön tasolla, että mistä tässä on loppuviimeksi kysymys. Ennen kuin hypätään syvään päähän, niin pysähdytään vielä hetkeksi noiden tutkimustulosten äärelle, mihin jo tuossa vähän viitattiinkin.
Kuten todettu, niin vain 40% yrityksistä hyödyntää ostoajetietoa systemaattisesti segmentoinnissa. Ja toinen huomio, joka sitten istuu tähän meidän ostoaje webinaariin, on, että ostoajetieto mahdollistaa sisällön tuottamisen ostoprosessin oikeaan hetkeen, mutta vasta 50% toteuttaa tätä. Ja nyt mitä ajatuksia herättää sussa, Petri, nämä tutkimustulokset? No siis pidetään toi. Sopii mulle vallan mainiosti. Ei, tosissaan niin mun mielestä nyt niin kun jo nämäkin luvut kertoo sen, että kyllä yrityksissä on aika niin kun pureutua tähän asiaan hieman enemmän. Ja nyt jos ajatellaan sitä, että mitä ostoajatieto niin kun mahdollistaa, me tästä Kimmo kuvasi jo aika hyvin, että mitä kaikkea se pitää sisällään. Siellä on hirmuinen määrä sitä tietoa, mitä me voidaan hyödyntää meidän työssä ja tuottaa monessakin organisaation osassa. Niin miksi me emme tekisi sitä? Juuri näin. Ja pyritään tämän myötä nyt sitten vähän avaamaan niitä syitä tälle toiminnalle. Askelletaan entistä lähemmäs käytäntöä. Ja nyt toki huomioitakoon, että kukin tässä studiossa istuva henkilö on oman työuransa myötä ollut monenlaisissa myynnin ja markkinoinnin prosesseissa mukana. Ja mikä ehkä niin kuin olennaisinta, niin myöskin kädet savessa siellä niin kuin käytännössä kiinni ja kokenut ne korkeimmat nouset ja huiput, onnistumiset, mutta myöskin ehkä ne niin kuin pettymyksen hetket ja sitten ehkä jäänyt aprikoimaan, että minkä takia näin on käynyt. Me tullaan siis esittämään tämän webinaarin aikana muutama kohtuullisen kärjistettykin väite meidän näkökulmasta, että mitä markkinassa tällä hetkellä tapahtuu, mutta niin on tarkoitus eritoten herättää keskustelua ja ajatuksia tästä. Jos lähdetään liikkeelle siitä kaupan klousaamisen hetkestä ja minkä yleensä kaikki niin kuin pitkälti ainoastaan muistaa, niin on se kauppakellon kilinä ja champagnepullot poksuu ja loputtomat uploadit tähän kauppaan liittyen. Aavan Mika Järvinen itse asiassa totesi fiksusti mielestäni tuossa niin syyskuisessa webinaarissa, että hänen mielestään kauppakelloa tulisi kilistää vasta siinä kohtaa, kun on todennettu ne tulokset sen asiakkaan kanssa. Mä itse veisin ehkä vähän pidemmälle vielä ajatusta, että jos se kauppa on klousaantunut, niin meidän tulisi myös kyetä pureskelemaan se askel askeleelta, että miten tähän on päädytty ja tunnistamaan ne hetket, mitkä on mahdollistaneet tämän onnistumisen, koska se analogiahan toimii myöskin toiseen suuntaan. Että sit jos se maaliin ei päästäkään ja se epäonnistuminen tapahtuu, niin sekin pitäisi tunnistaa, että mitä siellä matkan varrella on tapahtunut. Joten lähdetään etenemään. Nyt huomaan, että ei ole tarpeeksi painava peukalo. Lähdetään etenemään toteamuksella ja tämän jälkeen sitten väitteisiin. Myyntitapaamisessa käy ilmi, että asiakkaan edellytykset ostaa tai kilpailuttaa palveluita ovat edessä vasta pitkän ajan päässä. Kuulostaako tutulta? Kuulostaa kyllä todella tutulta ja siis ehkä tähän semmoinen kommentti, niin kuin tuossa insertissä sanoitkin, että ollaan aika kädet savessa tehty molemmat tätäkin työtä ja varmasti koettu näitä hetkiä. Mikään ei ole niin turhauttavaa kuin se, että huomaat siellä tapaamisessa, että oot niin kuin aivan väärään aikaan paikalla, väärässä aikaikkunassa. Joo. No, väitänkin siis, että usean yrityksen markkinoinnin ja myynnin toiminta perustuu monessa yrityksessä olettamiin, ei niinkään tutkittuun tietoon, ja alustan tätä ehkä myöskin niin kuin omakohtaisilla kokemuksilla. Tosi monesti on itselläni se fiilis, että tosissaan se niin kuin mutu ja olettamukset ohjaa tosi monia prosesseja edelleen myynnissä ja markkinoinnissa. Ja sitten toisaalta se, missä niin kuin viime webinaarissakin puhuttiin, se myynnin ja markkinoinnin yhteispeli, mitä huudetaan, niin sitten kun oletetaan asioita, eikä toisaalta niin kuin näissäkään yksiköissä keskustella, ne siilot on edelleen monessa yrityksessä pystyssä, tiedonjako on vähäistä, niin moni asia jää piippuun. Kun voisi olettaa, että jos markkinaa tutkitaan, niin sitten myöskin niitä prosesseja ja roolituksia olisi helpompi jakaa myynnissä ja markkinoinnissa. Mitä ajatuksia Kimmolla tähän? No, aika tyypillinen tilanne just äsken kuvattu, eli mennään tapaamiseen ehkä väärin odotuksin ja väärän niin kuin kvalifioinnin kautta, että myyjä olettaa ehkä enemmän kuin on tarjolla ja jotenkin se on se iso sääli ja riski siinä kohtaa. Totta kai niin kuin aika paljon puhutaan dataohjatusta myynnistä ja markkinoinnista ja sitä voi katsoa niin kuin strategisella tasolla tietenkin siitä, että onko meidän
asiakaslupaus kunnossa, onko meillä ydinviestit kunnossa, mikä meidän elämisen oikeutus on ylipäänsä niin kuin markkinassa, onko meidän segmentointi kunnossa. Jotenkin se kivijalka pitäisi saattaa ensin kuntoon, että meillä on tarjoama kunnossa, jotta voidaan myydä, markkinoida. Mutta sitten tietenkin tämä niin dataohjattu myynti ja markkinointi, niin sitten lähestytään niin ostoajien tietoa. Miten me hyödynnetään tietoa esimerkiksi meidän lähteistä, eri kohtaamispisteistä. Liidipisteet täyttyy, päättäjä on kuluttanut meidän kontenttia, on reagoinut meidän markkinointiin, niin miksi me ei siitä vedetä johtopäätöksiä ja ohjata myyntiä ja markkinointia sen tiedon perusteella oikeaan suuntaan. Eli voidaan todeta, että siinä ollaan ostopolulla aika pitkällä jo, jos päättäjä kuluttaa kontenttia, tunnistautuu ehkä liidinä, niin pyrittäisiin niitä korostamaan myös siellä niin kuin myynnin kanavissa. Eli laatua siihen tekemiseen dataohjatun markkinoinnin kautta ja sitten toisaalta dataohjattu markkinointi on myös sitä, että me voidaan asettaa tavoitteita. Et meidän pitää pystyä asettamaan vaikka markkinoille niin kuin liiditavoitteet tai jopa eurotavoitteet siitä, että mitä pitää tuottaa. Paljonko markkinoinnin myyntitavoitteet on euroissa esimerkiksi. Ja lähteä laskemaan, että paljonko liidejä pitää tuottaa, jotta näihin eurotavoitteisiin päästään. Eli myös niin kuin se dataohjattu myynti ja markkinointi sieltä niin tavoitteiden asetannan, jopa eurotavoitteiden asetannan kautta on ihan olennaista tässä pelissä. Petri, samalla linjalla. Kimmo tyhjensi pajatson tässä aika hyvin, mutta tämähän se just on näin. Eli kyllä joo, useita syitä ihan varmasti. Ollaan siiloissa, markkinointi omassaan, myynti omassaan, voi olla tämän tyyppisiä asioita, mitkä siellä niin kuin vaikuttaa. Mutta ennen kaikkea mun mielestä se, että se oletus, niin se on kyllä ehkä yksi semmoisista niin kuin huonoimpia asioita, mitä voi mun mielestä olla. Et ei pidä olettaa, vaan meillä on ihan hirmuinen määrä sitä tietoa tarjolla niin omassa organisaatiossa ja eri kanavissa, mistä me voidaan sitä hyödyntää. Me pystytään, niin kun, jos meillä on vaan keinot siihen, eli miten me voidaan jalostaa sitä tietoa ja jakaa sitä tietoa meidän organisaatioiden vai, niin se on niin kuin hyvä juttu. Mutta mä sanoisin kanssa, mä puhun varmaan tänään aika paljon yhdessä tekemisestä ja se, että noi siilot niin kuin veks, että kyllä niin kuin on tosi tärkeä mun mielestä, niin kuin jos mä peilaan vaikka omaan työhön, niin se, että niin kuin liiketoiminta, myynti, markkinointi, että me tehdään kaikki niin kuin yhdessä sitä samaa duunia. Meidän pitää saada merkitys sille tekemiselle. Ja se on niin kuin kyllä tosi tärkeä juttu. Ja hyödyntää sitä dataa, mitä meillä on siellä niin kuin tarjolla, että keksitään ne keinot. Ja mun mielestä tämä niin kuin tavoitteiden asettaminen sun muuta, vaikka mä ole itse esimerkiksi niin kuin myynnissä työssä. Mä vastaan meidän lead-prosessista ja lead managementista tämmöisestä, niin mulla on silti tavoitteet siellä niin kuin myynnin päässä. Eli mun pitää mä vastaan siitä, että meidän liidien laatu on niin hyvää, että meidän myynti pystyy hyödyntämään niitä parhaalla mahdollisella tavalla ja saa siitä uusia myyntimahdollisuuksia. Ja sitten minulle taas on asetettu tavoitteet, että mun pitää päästä tiettyyn euromäärään myyntimahdollisuuksissa ja jos siihen päästään, niin minut myös palkitaan siitä. Niin mähän on niin kuin tosi lähellä sitä myyntiä, vaikka mä itse asiassa siellä myynnissä. Kyllä. Ehkä vielä just toi rajapinta siitä, että ei olla siiloissa, vaan siinä välissä. On funktio siellä myynnin ja markkinoinnin välissä, joka pystyy rakentamaan sitä siltaa tai dialogia eri suuntiin, niin se näkyy teillä voimakkaasti siinä teidän toiminnassa. Kyllä. No, tästä on ihan hyvä aasinsilta hypätä seuraavaan väitteeseen, mikä itse asiassa on tämän ensimmäisen kärjistyksen ja aika niin kuin lähisukulainen. Väitänkin siis, että useissa yrityksissä keskitytään välittömiin myyntimahdollisuuksiin, mutta ei pitkien ostosyklien tunnistamiseen, seurantaan ja hallintaan. Onko sulla, Petri, tähän toisaalta nyt ensimmäisenä ajatusta? Joo, nyt tietysti tässäkin on taas monta asiaa, mutta ne välittömät myyntimahdollisuudet, niissä usein on se tilanne, että se juna on vähän niin kuin mennyt. Riippuu toki tilanteesta, mutta usein se voi olla niin, että se juna on vähän niin kuin mennyt ja sä oot vähän niin kuin jäljessä. Ja sitten taas just tämä, mistä äsken puhuttiin, kun me saadaan sitä tietoa, me tiedetään missä vaiheessa niin kuin asiakas menee, me tunnetaan meidän asiakas, me tunnistetaan ensinnäkin meidän asiakkaat, lähdetään siitä, ja sitten toiseksi me tunnetaan meidän asiakkaat ja me tiedetään vähän mitä ne niin kuin haluaa. Ja millä me tämä saadaan niin kuin aikaiseksi, niin me saadaan se aikaiseksi sillä, että me kerätään sitä tietoa eri kanavista, niitä kanavia on lukemattomia, niin kuin Kimmo tuossa alkuun mainitsikin. Kerätään sitä tietoa, jalostetaan sitä tietoa ja tiedetään, että mihin kohtaan meidän pitää sitten niin kuin iskeä kiinni. Mutta joo, toi niin kuin
välittömät myyntimahdollisuudet, niin jos se niin kuin vain on siinä kiinni, niin mä väitän, että me ei olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Eli niin kyllä meidän pitäisi päästä vähän aikaisemmin kiinni siihen, että me pystytään jopa ehkä vaikuttamaan siihen. Ja mielestäni niin kuin huomataan niin kuin joka väitteessä, mitä tullaan esittämään, niin me aina palataan siihen niin kuin alkutilanteeseen, mistä lähdettiin, ja juuri siihen yksittäisen myyjän tuskaan ja siihen niin kuin turhautumiseen, mikä tulee pitkälti siitä, että olisiko tämäkin ollut vältettävissä tai oltaisiko voitu ohjata vähän niin kuin oikeaan suuntaan oikeaan ajankohtaan. Kimmo varmaan komppaa. Tuohon ehkä kommentti vielä, mitä Petja sanoi siitä, niin erään tavalla voisi vähän kärjistää, että jos meille tulee tarjouspyyntö yllättäen jostakin, niin mehän ollaan vähän niin kuin epäonnistuttu. Meidän pitäisi tuntea se markkinasegmentti paremmin yritysten päätteen osalta, jotta voidaan ennakoida ja jopa olla luomassa niitä tarjouspyyntöjä yhdessä asiakkaan kanssa. Että sehän on se juttu. Ja vielä ehkä tuohon niin lisää puhut yksittäistä myyjästä ja mitä hän voi toimia, niin jotenkin koen, että aika monesti hyvät myyjät tekeekin tätä niin kuin intuitiivisesti, että he kerää sitä ostoajetietoa ja pystyy hallitsemaan niitä pitkiä ostosyklejä. Mutta heiltä puuttuu ehkä niin kuin sit yritystason tuki, että ei ole työkaluja, ei ole prosesseja, ei ole insentiivejä niin kuin viedä sitä asiaa jopa talotasolla. Miten me tuodaan ne muut myyjät mukaan siihen niin kuin samaan teemaan tai samaan tekemisen tasoon, niin se on ehkä se juttu, että pystyt monistamaan ne hyvät myyjät. Mutta että niin kun katsotaan niin kun ostoprosessikuvaa tuossa kolmiota, niin tietysti niin kuin Petri sanoi, niin aika vähän on just nyt ostoikkunassa olevia yrityksiä. Jep. Et jos me vaan keskitytään noita hakemaan, niin kyllä meidän myynti käy aika tyhjällä ja markkinointi myöskin. Että kyllähän meidän pitää pystyä tunnistamaan niistä segmentin yrityksistä ne ostopolun vaiheet, missä kohtaa ostopolkuun mennäänkään. Ja mitä varhaisemmin me tunnistetaan tuolla alapäässä olevia myyntimahdollisuuksia ja ostoajetietoja, esimerkiksi tuolla missä ei ole aktiivisesti hakemassa ratkaisua ongelmaan, niin mitä varhaimmin me tunnistetaan niitä ostajatietoja, niin sen vahvimmilla me ollaan suhteessa kilpailijoihin ja sen enemmän me voidaan itse vaikuttaa vielä siihen tarjouspyyntöön tai siihen yritykseen, joka etsii ratkaisua. Jos me jäädään odottelemaan vain niitä liidejä inboundina, niin asiakas johtaa sitä prosessia käytännössä ja on siinä niin kuin kuningas. Miten tämä siis ostajatiedon sitten niin kuin keruu ja tämän prosessin ylläpitäminen, niin onko se Petri sun näkökulmasta, onko se myynnin vastuu, onko se markkinoinnin vai onko se kenties kummankin vastuulla? No ehdottomasti mun mielestä se on niin kuin kummankin. Mä taas niin kuin puhun tästä yhdessä tekemisestä, mutta tässä niin kuin, jos ajatellaan niin kuin vaikka mun roolia, niin kyllähän mulla on niin kuin rooli hiukan koordinoida tällä. Ja se on, niin kuin merkittävää siinä mielessä, että joku oikeasti pitää vähän kiinni niistä naruista ja yrittää hakea tätä. Mutta ehdottomasti niin kuin yhdessä tämä pitää niin kuin tehdä. Mun mielestä se, että sä sanoit niin kuin hyvät myyjät, niin hyväkin myyjä tarvii apua. Ja se on niin kuin just tämä juttu. Ja se, että meillä on organisaatiossa, kaikissa organisaatioissa, missä tehdään myyntiä, niin on kuitenkin todennäköisesti useampiakin rajapintoja kiinni asiakkuuksissa kuin vain se myynti poppoo. Ja näiden jalostaminen muun muassa esimerkiksi niin kuin tiedon keräämiseen, informaatioon, nehän tietää paljon niin kuin asiakkaan tilanteesta ja missä mennään, niin miten tämmöistäkin voitaisiin niin kuin hyödyntää ja jalostaa sitten taas siihen, että saadaan sitä ostoajetietoa. Esimerkki tästä oli itse markkinointipäällikkönä vuosituhannen vaihteessa IT-palvelutalossa ja siellä oli konsultteja ja lähituki-ihmisiä asiakkaan tiloissa useita kymmeniä. Niin tietysti meillä iso haaste oli se, että miten saadaan nämä IT-asiantuntijat ja lähituki-ihmiset pitämään korvat auki ja kuuntelemaan asiakkaan tarpeita, koska siellähän aina asiakas kertoi aina asiantuntijalle asioita, ei niinkään myyjälle. Niin miten me luotiin liidimalli myös niille asiantuntijoille ja lähituki-ihmisille. Kerätä sitä ostajatietoja ja liidejä niin kuin myynnille, että siihen luotiin omat kompensaatiomallit ja omat prosessit ja kanavat, että hei näitä. Ennen kaikkea, jos sen verran Henkka sanoit, ennen kaikkea, jos nyt sanoit IT:n esimerkkinä tässä, niin ennen kaikkea niin kuin IT:ssä, niin siellähän on asiat, jotka niin kuin vanhenee, eikö niin? Kyllä. On lisenssit, jotka vanhenee, on asiat, ja siellä on niin kuin tämän tyyppisiä niin kuin juttuja, että ne oikeasti niin kuin vanhenee, ja kun meidän se tuotantoporukka, ketä ikinä siellä sitten onkaan, niin tietää jo etukäteen, että hei,
tämä tulee tapahtumaan 2 vuoden päästä. Aletaan vähän valmistautua jo siihen. Se on just sitä niin kuin ostoajetietoa, että hei, tuolla on soppari katkolla tai lisenssi vanhentumassa, että hei, tosta meidän pitää ottaa kiinni. Ja sehän meidän pitää tunnistaa ja saattaa niin kuin näkyväksi vaikka CRM ja automaation tasollakin. Että sit se on siellä niin kuin yrityksen prosesseissa, ei vaan sen asiantuntijan tai sen myyjän prosesseissa. Jep. Mun mielestä tuossa tuli 2 hyvää esimerkkiä liittyen siihen, että mitä se juuri niin kuin käytännössä tarkoittaa, just tämmöistä vaikka niin kuin vanhentuva rauta tai mitä ikinä, niin siitä tiedetään etukäteen, mutta myöskin ehkä tässä sitten tämä osallistaminen, niin sitten taas aika niin kuin lentävä lause on ollut se, että jokainen yrityksen palveluksessa henkilö on myyjä. Niin siis sehän liittyy myöskin sitten tähän niin kuin tämän tyyppisen vaikka ostoajetiedon ajatukseen, että kaikki pitää sitouttaa ja heidän pitää sitoutua. Mennään eteenpäin. Matka jatkuu ja nyt ollaan sitten jo siinä kohtaa, että jos ja kun tämä meidän kuvittelin yritys, kenen matkaa tässä nyt seurataan näiden väitteiden kautta, niin olisi toiminut siinä määrin fiksusti, että sitä tietoa olisi kerätty ja niitä liidejä olisi tehty, niin siltikin siinä on niin kuin parikin pullonkaulaa, mitä voi tulla vastaan. Eli ne liidit, mitä tuotetaan sinne myynnin suuntaan, niin ei välttämättä sitten olekaan myyntivalmiita. Mutta mikä ehkä niin kuin ikävin on ollut huomata itsekin niin kuin moneen kertaan eri organisaatiossa, mitä tapahtuu, niin on sitten taas se, että tietyllä tapaa se liidin toimittaja kyllä tekee hommansa, mutta sitten niitä myynti- tai markkinointivalmiita liidejä ei sitten siellä niin kuin loppukäyttäjien suunnalla tunnisteta tai arvosteta. Tähän on itse asiassa myöskin ihan tutkimustulosta tukemaan väitettä. Tämä meidän tutkimus kertoi, että itse asiassa 72% ei ole määrittänyt liidien laadun perusteita. Otetaan tähän kohtaan vaikka Petriltä ensin kommentti. Joo, taisin henkästä tuossa, että itse kun vastaan lead-prosessista ja lead managementista, niin nämä on tietysti sellaisia asioita, mitkä on mulle niin kuin hengenpitimiä suorastaan. Eli täytyy pitää huoli laadusta. Mutta tämä on niin kuin mun mielestä hyvä keskustelupaikka, koska multa on kysytty, että mikä liidi on, mitä se tarkoittaa? Aivan. Koska liidihän voi olla eri firmoille ihan mitä tahansa periaatteessa, että ei se ole niinku siitä kiinni. Ja ennen kaikkea mun mielestä niinku firman pitää katsoa se kriteeristö sille liidille, että mitä me halutaan liidiltä, mikä meille on se liidi. Kriteeristö on erilaisia, banttia hyödynnetään ja näin, eli tiedetään vähän niinku tiettyjä perusasioita sieltä, mutta joka tapauksessa niin niitäkin voi vähän niin kuin jalostaa, kirkastaa, eli meillä on kriteeristö kunnossa. Mutta sitten kyllä mä niin kuin siihen laatuun, eli meidän pitää valvoa sitä laatua, koska jälleen kerran sille liidillekin pitää saada merkitys. Ja jos sillä liidillä ei ole merkitystä, tai jos se laatu on heikkoa, tai se heikkenee, niin äkkiä se niin kuin sulaa vekessä, että okei, ei tämä olekaan niin hyvä juttu. Monestihan se lähtee myöskin, viittasit muutamaan niin kuin aika termiinkin tuolla, mutta mun mielestä tässä on kiva toisaalta se, että sun ei tarvitse ymmärtää erilaisia niin kuin terminologioita tai muita. Monesti se liidin laatu ja merkityksellisyys tulee kuitenkin tosi hyvin käytännönläheisistä asioista. Niin voisinkohan maalaisjärjellä ajatella, että minkä takia joku on niin kuin hyvä myyntimahdollisuus tai se on oikeassa hetkessä. Mutta tuohon vielä haluan lisätä sen, että nimenomaan se kriteeristö on sen takia tärkeä, jotta me voidaan kartoittaa oikeita asioita, jotta niin kun meidän kumppanit voi esimerkiksi tehdä meille oikeanlaista työtä tai meidän organisaatiossa osataan kysyä oikeita asioita. Eli tämä on myös yksi semmoinen. Kyllä. Ja joskus totta kai on tärkeääkin tavata myös niitä myyntivalmiita tai ei myyntivalmiita liidejä. Että jos meillä on avainasiakkaita, hei me lähdetään luomaan tarpeita, meillä on must-win asiakkaita, meidän pitää mennä sinne, tunnistaa päättäjät, tunnistaa tilanne, tunnistaa hankkeen, niin jossain kohtaa on jopa pakko myös tavata niitä ei-myyntivalmiita liidejä. Mutta tietenkin olennaista on se, että myyjä tietää, mikä se ostopolun vaihe on, että missä kohtaa mennään tällä hetkellä sen kyseisen yrityksen kanssa, että onko se siellä alkupäässä vai ollaanko jo pidemmällä ostopolulla. Niin se on ehkä se olennainen juttu. Ja musta hämmästyttävää on siis se, että noin pieni osa B2B-firmoista on määrittänyt niin liidikriteerit. Ja sitten samaan aikaan itketään siitä, että liidit ei ole myyntivalmiita. Niin jollakin tavalla, että jos ei ole kriteeristöä olemassa, niin se on vähän niin kuin myyjäkohtaista, että mikä sille myyjälle on hyvä liidi. Ja se on vähän semmoista kuin retrospektiivistä, että kun tapaaminen ei johtanut tarjoukseen tai kauppaan, niin tämä oli huono liidi.
että sit se on niin kuin subjektiivista ja retrospektiivista. Että senkin takia on olennaista, että määritetään ne liidikriteerit. Mikä on myyntivalmis liidi, mikä on markkinointivalmis liidi. Ja sitten ehkä niin kuin sellainen, tässä on vähän tollainen, että myynti on vähän niin kuin objekti, että toimitetaan liidejä ja myynti saa liidejä jostakin. Että ehkä se myynninkin niin kuin tason nosto tietyllä tavalla, että voisi luoda vaikka tämmöisen liidin hyväksyntäprosessin, että jollakin tavalla myyntiin niin kuin ottaa kiinni, kvalifioi se liidi vielä itse, että hei, onko tässä myyntimahdollisuutta, onko tässä potentiaalia, että tämmöinen vähän niin kuin sales acceptance vaihe, että niin kuin katsemoidaan liidi. Kimmolta kiekkoa lapaan, eli kyllähän se niin kuin näin on, eli näin mekin teemme, eli kyllä meiltä tulee niin kuin markkinointivalmiita liidejä, jonka meillä myynti kvalifioi. Ja sitten jos myynti katsoo, että ei tämä vielä ole niin kuin siinä vaiheessa, niin ei muuta kuin laitetaan lisää hoivaa kyseiselle liidille ja sitten lähdetään pyörittämään ja sitten tuodaan se vielä valmiimpana uudestaan pöytään jossain kohti. Koko ajan myöskin tässä vähän pinnan alla kupla just se, että onko se myöskin kysymys vähän semmoista yritysten sisäisestä miekkojen kalistelusta. Et lähinnä sanotaan, että sen takia osassa ollaan ehkä vielä matkalla myöskin, että ei olla samalla sivulla ja ei allekirjoiteta samoja asioita ja näin päin pois. Mutta sitten toisaalta kun esimerkiksi tutkimustietoja kun katsoo, niin ne on aika penkiltä pudottavia lukuja sitten kuitenkin. Et luulisi, että kyllä todella näin ja taas sori, että keskeytän, mutta siis ehdottomasti mä taas sanon tässä kohtaa, että yrityksessä on tietysti erilaisia organisaatioita, mutta liiketoiminta, myynti, markkinointi, niin nämä niin kuin mukaan siihen hommaan. Kyllä. Sitten voitaisiin siirtyä, voisi sanoa, että todelliseen ampiaspesän hätistelyyn, eli ja mistä niin kuin on se keskustelu ei lakkaa missään kohtaa. Ja jälleen kerran alleviivaan sitä, että me vähän kieliposkessa ehkä jopa kärjistetään asioita, mutta sitten taas toisaalta on huomattu, että sieltähän se, niin kuin se kiihtyvä keskustelu sitten lähtee, että kun esittää mielipiteet vähän jopa kärjistään, niin väitteemme on, että edelleen monessa yrityksessä myynti- ja markkinoidon mittarit on vääriä tai jopa puutteellisia. Ja me voitaisiin ottaa nämä niin kuin vähän kahtena palana. Otetaan ensikäsittelyyn myyntijohto, ja tähän ehkä se omakohtainen kokemus sitten taas niin kuin valtaosan työurasta myyjän saappaat jalassa viettäneenä, niin eritoten tuo niin kuin putkimainen aktiviteettien seuranta on ollut aika monessa sellainen niin kuin aika tunnettu laji, mutta että tämä monesti sitten vaan aiheuttaa sitä aktiivisuutta ilman sisältöä tai suuntaa, vähän niin kuin, että sitä saat mitä mittaat, mutta että mikä sun, Petri, kokemus on sitten näistä mittareista, nyt eritoten ensin myynnin suuntaan? Joo, siis kyllähän niin kuin myynnin mittareita on maailman helpoin kritisoida. Että se on niinku semmoinen asia, eli onko yksikään myynnin mittari, no ehkä jokin, voi olla, että ei ole kritisoitu koskaan, mutta kyllä niin kuin myynnin mittareita on helppo kritisoida. Mutta usein niin kuin kannattaa käydä vähän kurkkaamassa myöskin sinne niin kuin sen kyseisen mittarin taakse, että mistä se oikeasti niin kuin tulee ja mikä se johtuu. Mutta samaa mieltä siinä, että jos ne on tämmöisiä niin kuin kovia mittareita, että määrää, niin ehkä se on vähän liian laihaa. Et kyllä mun mielestä niin kuin aktiivisuus pitää olla kohdallaan. Mä oon niin kuin sitä mieltä, itse pitkään myynnissä ollut ja muutakin, niin kyllä se aktiivisuus niin kuin kohdillaan täytyy olla, ei se ole siitä kiinni. Mutta ehkä niin kuin just tuossa niin sanoisin taas jälleen kerran sen, että yhdessä tekeminen, yksi juttu, mutta sitten löydettäisikö me mittareita myynnille, jotka olisivat markkinoinnillisia. Ja tämä on niinku makea ajatus niinku mun mielestä, että onko meillä sellaisia, ja ehkä sitten myöskin päinvastoin, mutta palataan siihen vähän myöhemmin. Mutta niinku, jos löytyisi tämmöisiä niinku markkinoillisia mittareita, ehkä Kimmolta tähän on muutama sananen sanottavana, se voisi olla yksi homma. Ja sitten ehkä myöskin siitä, just, mistä minuukin mitataan, mitä mä aikaisemmin tuossa mainitsin, niin onhan sekin merkki siitä, että mä nyt en ole markkinoinnissa puhtaasti, enkä ole myynnissä puhtaasti, mä oon vähän siinä niinku välissä, mutta että niinku mua mitataan semmoisista myyntiponnisteluista, sanotaanko näin, ja ihan kovista luvuista. Ja ei, minulle se on hyvä, se on kannustin mulle. Mä teen parempaa duunia, kun mä tiedän, että mun pitää päästä tiettyihin tavoitteisiin. Kyllä, ehkä tämä ostotietokeskustelu on siitä tärkeää, että sitten varsinkin jos puhutaan määrästä, jos on hyvä määrä, että se määrä olisi myöskin laadukasta.
ja sittenhän se edellyttää omanlaistaan niin kuin pitkäjänteisempää suunnittelua ja tekemistä. Kimmolla varmaan myös näkökulma tähän. Niin, ja ehkä juuri näin, eli jos tuossa nyt on esimerkkinä kaupallinen prosessi, missä on integroitu yhteen markkinointiprosessi ja myyntiprosessi, niin kyllähän tänä päivänä väitän, että yrityksen pitää katsoa myynti ja markkinointi yhdessä kaupallisena prosessina. Ja siitä tullaan niihin mittareihin, että kyllähän myynnillä pitää olla myös markkinoinnillisia mittaria, koska niin kuin asiakkaan ostopolku on vähän erilainen tänä päivänä, niin siellä pitäisi myyjänkin olla luomassa tarpeita eri kanavissa, somekanavissa muualla. Puhutaan paljon social sellingistä. Eli ottaisin mittaristoon myynnille mukaan myös niin markkinoillisia mittareita, esimerkiksi hanketietojen tunnistaminen, niiden lisääminen CRM:ään, kuumien liidien tai markkinointivalmiin liidien tunnistaminen, niiden määrään kysketyt mittarit, ehkä jopa blogitekstit ja postaukset yhtenä mittarina, niin kuin scorecardilla, että mitä myyjä voisi tehdä lisäksi sen perustoiminnan niin ohella. Totta kai aktiivisuutta, euroja, mutta sitten ne niin kuin kysynnän luonnin, markkinoinnin, asiantuntijastatuksen luomisen keinot on olennaisia myös myynnille tänä päivänä. Joo, mun mielestä tuossa oli hyvä esimerkki, mitä Kimmo just sanoi noista, että minkälaisia ne mittarit voisi olla. Mielestäni niin kuin rohkeutta siihen ja yksinkertaisuutta. Eli ei kannata niin kuin pelätä hirveästi sitä, vaan että hei, et kokeillaan. Ja sitten jos se on ihan niin kuin pyllystä, niin pois. Kyllä. Eli kokeillaan ja näin, mutta helppo juttuja, että voidaanhan sitä niin kuin mitata vaikka just sitä, että me kerätään account-statustietoa esimerkiksi ja päivitetään sinne erilaista. Se on paljon sanallista, mutta siellä voi olla jotain kovia yksittäisiä niin kuin mittareita, esimerkiksi päivämääriä johonkin liittyen. Sopimuskausitietoa. Ja onhan tässä mun mielestä olennaista on myös kuitenkin painottaa sitä, että nyt helposti tuon väitteenkin myötä mennään siihen, että se syy ja seuraus, että ainoastaan siellä johdon suunnalla, mutta sitten taas oma kokemus on myöskin, että kyllä se tosi paljon myöskin sen yksilön vastuulla, mikä liittyy taas siihen, että tämä on niin kuin yhdessä tekemistä, että kyllä tuossa on myöskin sitä niin sanottua liidien pohjaanpalamista katsonut vierestä aika paljonkin jossain kohtaa ja se oli jälleen kerran sitten taas omalla tavallaan asennoitumiskysymys, mutta ehkä se tulee siihen niin kuin johdon vastuulle siinä, että millä tapaa näistä viestitään tai onko oikeat työkalut sitten henkilöitä tähän asiaan sitouttaa. Kyllä. Ehkä vielä tuohon niin kuin myynti- ja markkinointiprosesseihin se, että tosiaan mielestämme ne pitää yhdistää päällekkäin, ei peräkkäin. Että monihan puhuu, että meillä markkinointimyynti on niin kuin yhdistetty ja ne on niin kuin yhdistetty prosessina peräkkäin, mutta nehän pitäisi kytkeä päällekkäin toisiinsa. Jolloin tullaan just tähän, niin kuin, että on yksi kaupallinen prosessi, jossa on sekä markkinoilla myyntitavoitteita että myynnillä markkinointitavoitteita. Kyllä. Juuri näin. Jos pyörähdetään vielä sitten sen toisen yksikön pakeilla, eli tuo markkinointijohdon mittarit ja jälleen kerran ehkä se niin kuin omakohtainen näkemys tähän enempi myyjänä kuin markkinoijana, niin lähinnä on tosi monesti huomannut pysähtyväni pohtimaan, että millä tapaa ylipäätään markkinointia mitataan, kun on itse tottunut tähän niin kuin enemmänkin niin kuin määräperusteiseen niin kuin myynnin johtamiseen, varsinkin vuosia sitten, kun ei tällaista niin kuin internet-data-ajattelusta ollut tietoakaan, niin se oli vähän erilaista peliä silloin. Ja toisaalta, että jos sieltä puuttuu jotain tai sitä tehdään teidän näkemyksen mukaan niin kuin vähän sinne päin, niin miten sitä markkinointia tulisi tässä hetkessä 2022 mitata? No siis nyt niin kuin perusjuttuja. Usein niin kuin markkinointia voidaan vaikka mitata sillä, että kävijämäärät kasvaa, kävijäliikenne kasvaa XX verran ja verkkosivuilla tai somepostausten klikkauksia lasketaan yhteen ja näin. Siinä on niin kuin jonkunnäköisiä perusmittareita ja näin, mutta ehkä noi on sieltä niin kuin karmeimmasta päästä olevia mittareita. Ja mä tykkään siitä ajatuksesta. Mä oon ollut myös aikanaan niin kuin verkkokaupan kanssa tekemisissä aika paljon. Ja nykyäänkin jonkun verran, niin mä tykkään siitä ajatuksesta, että miten verkkokaupassa mitataan niin kuin tekemistä. Niin kuin kaikki markkinointi viittaa lopputulokseen, eli kauppaan. Niin tietyllä tavalla tämä olisi makea pystyä niin kuin tuomaan siis markkinoinnin mittarointiin mukaan kanssa. Ja pitäisi löytää ne keinot siihen, että mitä meidän kannattaa mitata, jotta meidän toimenpiteet
tuottaa fyrkkaa. Et onhan tämä vanha läppä, on tämä, niinku, että markkinointi on niinku pelkkä kuluerä. Toivon, ettei näin ole, niin kuin firmoissa ettei ajatella näin, mutta siis tämä läppä niin veksi ja mietitään sitä niin kuin mahdollisimman pitkälle kaupallisesti. Kyllä. Niin, että osaat ei niin todeta, että se on, ei todettaisi, että se on vain jotain, vaan pikemminkin pohdittaisiin sitä, mitä se on ja myös niin kuin ratkaisukeskeisesti sitten lähtee niin kuin rohkeasti, niin kuin sanoit aiemminkin, niin muuttamaan ja kokeilemaan sen sijaan, että tyydytään. Kyllä. Kyllä niin kuin, että miten markkinoista tehdään niin kuin cost centeristä profit center. Niin jollain tavalla, kyllähän nyt jo niitä liidimittareita on, mutta monesti tuntuu, että ne on vähän sellainen niin kuin iloinen yllätys, kun tämä tuottaa liidejä tämä kampanja, kun että ne olisi niin kuin asetettuja tavoitteita. Jollain tavalla se niin kuin myyntitavoitteesta johdettu markkinointi on olennaista, että on tietyt eurotavoitteet myös markkinoinnilla, joihin pitää pyrkiä heidän kanavissaan ja heidän toimenpiteissään. Toki ne on liiditavoitteita, mutta mehän pystytään tänä päivänä kuitenkin laskemaan, että paljonko liidejä pitää syntyä, jotta päästään tiettyihin myyntitavoitteisiin. Että jotenkin tullaan siihen, niin kuin taas siihen dataohjattuun markkinointiin ja myyntitavoitteesta johdettuun markkinointiin ja tavoitteen asetantaan, niin tällä tavalla markkinointikin pääsee sinne kulmahuoneeseen. Jep. Ja komppaan tässä Kimmo, koska niin me tehdään tätä juurikin näin, eli se pointti on siinä, että meillä on nyt kokemusta tästä mallista se 1,5 vuoden ajan suurin piirtein me nähdään jo nyt erilaisia trendejä ja me voidaan niin kuin jo tilastoida asioita. Eli nyt tämä alkaa niin kuin helpottaa. Aluksi piti kokeilla ja ravistaa hihasta ja katsoa, että meneekö tämä vähänkään siihen suuntaan, mitä me on ajateltu. No nyt meillä alkaa olla kokemus, nyt meillä on sitä dataa, sitä tietoa monestakin eri asiasta ja nyt me osataan jo arvottaa sitä, että hei, kuinka paljon kohtaamisia meillä pitää olla, kuinka paljon liidejä meidän pitää saada, kuinka paljon oppoja meillä pitää olla, jotta me päästään tiettyyn lopputulokseen. Eli tämä on, niin kuin, se on siinä. Ja tätä kaikkea mun mielestä yhdistää keskusteluun se, että se tekeminen on fiksua. Joo. Ja sitten se omakohtaisuus varsinkin niin kuin myynnin suunnalla liittyen, sitten on se face to face tai tänä päivänä Teams puhelimessa tapahtuvia kohtaamisia, niin olen huomannut niin puhuneeni jo monta vuotta siitä, että minkä takia jotain tiettyä asiaa tehdään. Varsinkin jos sitten on ollut tämä niin kuin tapaamisten sopiminen tai kartoittavan tiedonkeruu ollut lähellä omaa tekemistä monta vuotta tässä, niin se, että sovitaan tapaamisia vain semmoisiin hetkiin, kun se on olennaista ja toisessa kohtaa sitten otetaan se tieto talteen ja palataan myöhemmin. Ja sitten, mutta sitten on ollut helppo puhua myöskin sitten näin niin kuin liiketoimintaa ohjaavana henkilönä, koska sitä omakohtaista kokemusta niistä varsinkin niin kuin tässäkin alkuhetken tilanteesta, missä niin kuin suurin piirtein asiakas toteaa, että hänkään ei tiedä, että minkä takia täällä istutaan. Niin totta kai sitä tarvetta voi luoda, mutta se, että sen tarpeen olisi voinut kartoittaa jo huomattavasti aiemmin, kuin sit siinä, että molemmat toisaalta pahimmillaan tuhlaa aikaansa. Kyllä. Toki tuossakin tilanteessa myyjän pitää ottaa se tiedonkeräjä hattu päähän, että sitten kerätään se tieto, mitä kerättävissä on ja liittyen hanketietoihin, ostoikkunoihin, sopimuskausiin. Että sitten niin kuin vähintään ne asiat sitten niin kuin myynnin tontilla. Joo, ja siis onhan se fakta, että siis eihän kaikki aina mene niin kuin Strömsössä. Eli kyllähän niin kuin siellä tulee niitä failureita ja sitten täytyy vaan niin kuin soveltaa ja oppia niistä. Et eihän se niin kuin sovella hetkessä ja opi jutuista ja kerro eteenpäin. Eli kyllä tämä on niin kuin tämä on yksi semmoinen iso juttu. Jokainen kohtaaminen on myös niin markkinointiteko, vaikka toki niin myynti on kallista markkinointia, mutta jos ei ole muuta annettavissa, niin sitten tehdään hyvä first impression, kerätään ostoajetieto, ostoikkunatieto, hanketiedot ja sopimuskausitiedot ja pidetään huolta siitä, että se putoaa sinne omaan CRM:ään ja prosessiin. Jep. Kyllä. No sitten huomataan, että me aletaan vähän niin kuin palaamaan lähtöruutuun ja tästä toteutuu myöskin tässä meidän webinaarin rungossa toi niin kuin Mikromediankin toteuttama niin sanottu vauhtipyöräajattelu siitä, että mistä lähdetään liikenteeseen, mitä asioita pitäisi tapahtua ja toisaalta kun tehdään asioita, niin sitten erityisesti niin kuin tiedonkeruun suhteen niin olisi hyvä, että sit matkalta opitaan ja hyödynnetään sitten, niin kuin tehdään asioita niin sanotusti toisella kierroksella entistä fiksummin. Mutta edelleen me väitetään, että tosi monessa suunnassa on ehkä haasteita ja näitä tulisi korjata, eli kerättyä yritysmarkkina- ja toimialatietoa. Toisin sanoen tehdään asioita, kuvittelen yritys tekee asioita niin kuin ihan jiiriin tähän asti,
mutta sitten jälleen kerran on roadblocki, mikä tällä kertaa liittyy siihen, että sitä tietoa on kerätty, mutta sitä ei hyödynnetä eritoten tulevaisuuden ja tulevissa sisältömarkkinoinnin toimenpiteissä. Niin mitä Kimmo, varmaan monta näkökulmaa myös tähän. Niin, monesti puuttuu se takaisin kytkentä, että me ollaan kerätty hyvää tietoa, mutta me ei osata hyödyntää sitä. Että meillä on ostaajatietoa, meillä on päättäjätietoa, meillä on toimialakohtaista tietoa, meillä on funktiokohtaista tietoa, mutta sitten jotenkin se jää hyödyntämättä. Että kun ehkä siinä näkyy siilotkin, että monesti se on myynnin keräämää tietoa ja sitten markkinointi on omassa siilossaan ja siinä ei ole niin kuin rajapintaa välissä, että markkinointi voisi ottaa koppia ja hyötykäyttää sitä tietoa. Koska faktahan on se, että me pystytään hyötykäyttämään sitä aineistoa esimerkiksi kun kohdennetaan ostopolun vaiheen mukaisia viestien sisältöjä, jopa toimialoittain ja funktioittain. Ja markkinointi voi aktivoitua myös niin kuin ostoikkuna perusteisesti, eli meillä on kerätty tietoa jostain aikaikkunasta, että hei, hanketieto tai sopimuskausi päättyy tiettynä ajankohtana, niin sehän voisi itsessään käynnistää jo markkinoinnin toimenpiteitä, se ostoikkuna, aikaikkunatieto. Ja sitten ehkä sellainen niin kuin iso asia on se, että kun me kerätään tämmöistä kvalitatiivista ostoaietietoa monesti haastatteluun ja dialogeen ja puhelinkeskusteluun, niin sehän on hyvää kontenttia jo sinällään kuin sisältömarkkinoinnin hyötykäyttöön. Siinä on yleensä aika hyvä ännä, voidaan tehdä pienimuotoista kyselytutkimusta tietyllä tavalla siinä sivussa. Voidaan hyötykäyttää aineistoa eri kanavissa eri tavalla, tehdä käppyröitä, tehdä sitaatteja sitä aineistosta, mitä voidaan käyttää markkinoinnin kanavissa, vaikka liidien nurtuloinnissa tai jatkojalostamisessa. Mielestäni on mielenkiintoinen näkökulma siitä, että sitten kuitenkin niin päästiinkin siihen, niin kun tämä lähti niistä myyjän housuista ja siitä, että missä kohtaa pystytään tunnistamaan hetken, että pystytään sitä kauppaa tekemään ja mäkin niin myyjänä alleviivasin kauppakellon kilinät ja kaikki nämä. Mutta sitten tuo tieto, mitä tuossa taas mainitsit, että mihin muuhun kaikkeen sitä pystyy, että toi monesti just unohtuu, että mitä muuta sieltä pystyy, me voidaan oppia jopa niinkin syvällisesti, että lähdetään muuttamaan vaikka liiketoimintasuunnitelmia ja palvelutarjontaa ja kaikkea tällaista, ja mikä taas liittyy siihen, mihin viitattiin aiemmin, että se mutu, että omalla tavallaan oletetaan kärjistysti vaikka kuluttajamarkkinassa, että tätä kuluttajat haluaa, mutta sitten taas meillä on pitkä historia esimerkiksi tämmöisistä kuluttajatutkimuksista näin päin pois. Se ideahan on ostettu hyvän aikaa sitten, mutta sitten tuo taas myöskin tänne B2B:n puolelle ja jalostettaisiin omaa liiketoimintaa, niin se on silleen kummallista, että sen suhteen ollaan vähän vielä matkalla. Ollaan jotenkin liian lähellä tietoa, että meillä on tämmöinen aarreaitto tässä kerättynä. Onko se omalla tavallaan vähän niin kuin arroganssi? Niin, voi sitä noinkin sanoa ehkä, mutta mä väitän, että se on nämä siilot siinä näkyy. Että jollakin tavalla se on ehkä myynnin keräämää tietoa tai myynnin tuen tai sales enablementin keräämää tietoa, ja markkinointi ei välttämättä ole tietoinenkaan asiasta. Että siinä taas se niin rajapinnan rakentaminen ja dialogin rakentaminen niin markkinoinnin ja myynnin välillä on ihan olennaista. Mun mielestä Kimmo on helppo kompata tässä ja allekirjoittaa varmasti suurin osa, jollei kaikki noista asioista. Yksi asia on ehkä se, että sitä tietoa on niin valtavasti. Ja sen tiedon jalostaminen sellaiseen muotoon, että sitä oikeasti voidaan hyödyntää, niin se on usein tosi vaikeaa, hankalaa ja meillä kaikilla on siinä ihan varmasti niin kuin paljon tekemistä ja opittavaa. Mutta yksi juttu ehkä just se, että kun me saadaan sitä tietoa, me kerätään sitä tietoa, niin me voidaan sitä hyödyntää. Mun mielestä Kimmo sanoi hyvin siitä, että mikä meidänkin oikeastaan haave on siinä, että kun me tiedetään tosi paljon asioista. Meillä on erilaisia ajatuksia, teemoja, mitä ikinä onkaan, millä me mennään niin kuin eteenpäin. Me kysytään aika lailla niin kuin määränmuotoisia juttuja. Ja sitten niin tämänkin sisällöllinen tuotto voi olla aika merkityksellistä. Ja miten sitäkin voitaisiin hyödyntää taas sitten niin jatkomarkkinoinnissa tämän tyyppisessä asiassa. Tätä juuri tarkoitin, että miten se määrämuotoinen data, mehän tehdään koko ajan pienimuotoista kyselytutkimusta, kun me kvalifioidaan liidejä tai kerätään ostaajatietoa, niin miten se käännetään markkinoinnin, sisältömarkkinoinnin asseteiksi. Niin. Just näin. Ja sitten se, mitä Henkka sanoi tuossa, eli siitä, että voidaan jopa niin kuin muuttaa jotain
sanoiko se tarjoamaan tai jotain tämän tyyppistä. Tarjoamaan jopa liiketoimintaa. Niin tässä on oikeastaan sit se, että saadaan se asiakkaan ääni esiin. Ja sitten me ollaankin aidosti oikeasti siellä, mitä se niinku asiakas kaipaa ja haluaa ja tarvitsee ja tulee kuunnelluksi. Et tässä on niinku, sillä tavalla niinku, ehkä palaan vähän taaksepäin väitteissä, mutta just se, että monesti voi olla niin, että me tehdään niinku markkinoinnissa asioita niin kuin me on tehty aina aikaisemminkin, eikä sitä, se on kiva juttu ja sitten taas toisaalta me niinku osataan kertoa kyllä, mutta me ei osata kysyä. Ja tämä on niinku tässä on niinku iso mentaali juttu, että kerrot sä vai kysyt sä ja käytät sä ehkä niinku molempia. Mutta se, että jos niinku, osataan kysyä, mutta sitten me ei osata käyttää sitä tietoa, se on oikein taas sit se seuraava vaihe siinä. Että tässä on niinku moni niinku mun mielestä sellaisia kohtia, mitä pitää pohtia. Ostajatietoa voi käyttää niin monessa. Kyllä. Voi kiteyttää tässä. Joo. Väitteet on nyt väitetty ja aletaan tosiaan lähestymään loppua ja kuten huomataan, niin tämä kuvitteellisen yrityksen ja kuvitteellisen myyjän matka palautetaan tähän jo alkuun todettuun huomioon. Ja toivon mukaan me todettiin alussa ja toivon mukaan me myöskin osoitettiin tämän keskustelun myötä tämän tutkimustiedon vedenpitävyys tuossa asiakasinsightin ja ostoajetiedon hyödyntämisestä. Eli näin se taitaa olla, että se on keskeisin trendi juuri nyt, mutta toisaalta eipä siinä kaikki. Eli me tutkittiin myöskin ihan lukujen valossa tätä samaa asiaa. Ja itse asiassa 94% on saanut merkittävästi parempia tuloksia ostoajetietoa hyödyntämällä. Eli sieltä se sitten tulee kuitenkin ruohonjuuritasolta käytännönläheisyydestä se totuus ilmi. Me voitaisiin vetää vähän nippuun nyt Kimmon äänellä pitkälti teemoja, mitä me ollaan nyt tässä käsitelty. Ja sä ootkin nostanut tähän neljä olennaisinta pointtia nyt sitten ostoajetiedon hyödyistä. Ehkä ne vinkit ja takeawaysit tästä näin, että ne hyödyt totta kai lähtee sieltä, mistä tänään jo puhuttiin paljon, että miten markkinointi ja myynti saadaan tekemään töitä yhdessä. Miten me kerätään yhdessä ostoajetietoa, tunnistetaan liidejä ostopolun alkuvaiheessa yhdessä markkinoinnin kanssa, yhdessä myynnin kanssa ja viedään niitä eteenpäin yhdessä sinne closeaukseen asti. Et sehän on niinku yhteistyötä myynnin ja markkinoinnin välillä. Väitänpä tänä päivänä, että se ei ole niinku kahta eri prosessia, vaan yhtä kaupallista prosessia, mitä yhdessä tehdään. Sitten totta kai, mistä puhuttiin paljon äsken, eli se niinku sisällön hyödyntäminen. Me voidaan kohdentaa markkinointia ja myyntiä ostopolun vaiheittain sen ostoaietiedon perusteella. Eli kun katsottiin sitä kolmiota ostopolkua, niin siellä on 4-5 vaihetta, niin me voidaan kohdentaa markkinointiviestintää juuri tietyn vaiheen omaaville yrityksille ja päättäjille. Sitten totta kai ostajatietohan on monesti liidiprosessin ytimessä, vähän niin kuin bantti tai näin. Eli ostajatieto pohjautuu tai siihen pohjataan niin myyntivalmiin liidin kriteerit ja markkinointivalmiin liidin kriteerit. Eli kun meillä on olemassa se niin liidin määrittely, myyntivalmis, markkinointivalmis liidi, sitten on helppo myös luoda niille jatkoprosessit, eli minkälaisiin toimenpiteiden kohteeksi ne putoakaan. Sitten totta kai mitä määrämuotoisempi tapa meillä on tunnistaa ostoajatiedosta liidejä, niin sen suuremman määrän myyntimahdollisuuksia me saadaan. Tämä on mun väite, mutta uskon, että se on näin, että kun meillä on määrämuotoinen tapa toimia, kerätä tietoa, ostajatietoa, tunnistaa liidejä mahdollisimman varhain ostopolulta, niin se konvertoi meille enemmän myyntimahdollisuuksia kuin että meille tätä tapaa toimia olisi. Hyvä. Matkamme alkaa tulla päätökseen ja kuten me huomataan, niin asetelma kerii takaisin sinne, mistä lähdettiin, eli niihin myyntimahdollisuuksiin, niin kuin Kimmo tuossa nyt viimeisenä totesit, joiden tunnistamisessa sekä myynti- että markkinointiprosessin tulisi kyetä loppuun viimeksi tukemaan sitä yksittäistä myyjää. Kyllä. Jos nämä aiheet herätti kiinnostusta ja koette, että teidän organisaatiossa ne on kehitettävä, niin olkaa rohkeasti yhteydessä Micromedian suuntaan. Me tehdään mielellämme auditointeja teidän markkinoinnin ja myynnin prosessien toimivuuteen.
Pakilon studio hiljenee taas tällä kertaa. Kiitokset vieraille Petri ja Kimmo. Kiitos. Ja kaikille meidän parissa tämän vajaan tunnin verran viihtyneille katsojille. Keskustelu jatkukoon eri kanavissa ja webinaarienkin suhteen jatkoa seuraa kovinkin pian, siitä tietoa pikapuoliin. Tältä erää studio kiittää ja kuittaa ja kiitoksia kaikille. Kiitos. Kiitos.